on huhtikuun alku Kiimäjärvellä. Joutsenet saapuvat aikaisemmin kuin kaulushaikara. Kaulushaikara tullut yleensä huhtikuun ensimmäisenä päivänä, niin kuin nytkin. Niitä tuli 3 ja näytille. Elelevät hyvin sovussa joutsenen kanssa. Järven tämä pää sulaa aikaisemmin. Tästä lähtee laskuoja Kokemäen jokeen noin 8 kilometriä. Vesi vielä alhaalla nousee lumien sulatessa. Lyhennän vähän sanontaa kaulushaikaraa. Kaulus. Nimen keksijällä helppo keksiä on sillä erikoinen kaulus. Sen kaula selviää ohjelman aikana. Kaulus harvinainen Suomessa vain suurilla ruovikoilla, kuten Kiimäjärvellä. Vaan harva näkee sen kesällä. Se tunnetaan paremmin äänestä. Kumea, matala puhallus 4-5 kertaa on sen ääni. Kuuluu kauas makukamariini asti. Ääntely voimakkainta illalla. Koko lintu kehittynyt juuri näihin oloihin sopivaksi. Se piileskelee koko kesän piilossa ruovikossa. Vain näin tulopäivinä sen voi nähdä helposti. Muuten vaatii paljon tuuria. Minulle 30 vuoden aikana kehittynyt jonkin verran. Muutama tunti kaulushaikarasta otettua kuvaa. Tässä se yrittää äänellä, vaan ei ääni tule vielä ensimmäisinä päivinä. Se imee paljon ilmaa ja puhaltaa. Kurkusta tulee ääni, vaikka nokka on kiinni. Samoin käki kukkuu nokka kiinni. Ääntelyn tarkoitus tiedoiksi naaraille, täällä uhkea uros jatkamaan sukua. Samalla reviirin valtauksen merkki. Kilpailija vähintään 100 metrin päässä. Onkin ainut hyvä ilmaisutapa pitkässä ruovikossa. Kaulus huippuhyvä kalastamaan. Iso nokka. Joustava pitkä kaula, malttia odottaa. Hyvä näkö joka suuntaan, pään asento erikoinen. On sen mahankin iso, elävä hauki sen mahassa. Ei ehtinyt paljon maistella, kun nielaisi. Nyt muutama tunti sulattelua ja lepoa. Kun on liikkumatta, sen suojavärit mainiot, ympäristöön nähden ei sitä helposti huomaa. Puristelee kuin olisi vilu, voi ollakin kylmä hauki vatsassa. Taas kaveri saanut kalan. Näin aluksi näyttää helpolta kalastus, kun hauella alkaa kutuaika. Haluaisiko mahdollisesti kaverini kalaa? Paras poistua. Hupsista putosi salamana takaisin. Ei ruokarauhaa saa häiritä.
ja nielaista pieni hauki, joka ui viimeistä kertaa kurkusta alas vatsaan. Ihmeen hyvä kalenteri niillä talvehtimisalueella, kun osaavat tulla juuri sopivasti suiston sulaessa, muu järvi vielä täydessä jäässä. Kuvaaminen kannattaa nyt, kun ne ovat näytillä. Joka vuosi ei näy juuri lainkaan. Tai ovat liikkeellä aamu- tai iltahämyssä, kun ei voi kuvata. Yleensä kaikkien lajien kuvaus onnistuu parhaiten, kun tuntee linnun tavat. On lähes välttämätöntä kuvauksen onnistumiselle. Laillisen aikaan laillisessa paikassa. Sen kävely kaislikon päällä ainutlaatuista. Sen varpaat erityisen pitkät. Jalat sopivan pitkät. Vartalo liikkuu suoraan. Jalat myötäilee. Kolmen kauluksen kohtaaminen erittäin harvinaista, koska kyseistä kuvaa ei näy edes netissä. Sen outo päänasento. Ilmeisesti näin pystyssä se näkee joka suuntaan. Saalistus ja turvallisuus. Vaikka sillä vähän vihollisia. Sen koko ja terävä nokka pitää saalistajat loitolla. Uros ja naaras täysin samannäköisiä. Ehkä naaras hieman pienempi. Eikä naaras huutele. Tässä oikeanpuolinen ehkä naaras. Jokin lensi yli. Uros pelästyi. Kaulasulat levistyi. Tästä päätellen sen kumppani on naaras. Kauempana taas yksi saanut kalan. Hetkessä nielaisi elävänä mahaan, joka varmasti hetken myllää ennen kuin hauki kuolee. Vahvat on sen vatsahapot, kun kala sulaa sen vatsassa ravinnoksi, jonka suuruus riippuu, onko muita uroksia. Jos on, alue jaetaan ja huudellaan omalla reviirillä. Täällä vapaa kumppani. Nyt alkaa erikoinen näytelmä. Joutsenet riitelee. Jokavuotinen ilmiö. Kaulushaikarat ihmeissään, mitä on tekeillä. Järven jäällä kaksi joutsenta. Kaksi tulee lisää. Kaverukset painuu alas. Joutsenet lentää pään yli. Alkaa tappelu. Parasta poistua, ettei vaan joudu tappelun mukaan. Joutsenten selvä viesti. Tämä järvi on varattu. Vaan tulijat uhmaavat merkkiä ja aloittavat tappelun. Ilmeisesti uros urosta vastaan ja naaras naarasta vastaan. Tappelu on erittäin raju. Alue niin suosittu ja hyvä. Tähän tulijoita riittää ja riitoja sen mukaan koko kevään. Yleensä ensin tullut tai kantaa sukas voittaa. Naaraskin tulee avustamaan. Yleensä naaraat vain seuraavat ottelua. Luonnossa reviirin valtaukset usein raakoja, vaan harvemmin näemme niitä. Minulle varsin tuttuja 25 vuoden aikana kotimme ikkunasta.
tai nyt rannalta kuvauskojusta noin 100 metrin päästä. Okka jäässä, merkki, olen todella vihainen. Tämä on naaras. Odottaa tappelun loppumista. Ja kun ratkaisu löytyy, juhlitaan yhdessä, kuin olisi tehnyt maalin. Tällä suuri merkitys hävinnyt alistuvat. Voittajat juhlivat näyttävästi. Samanlaista käytöstä ihmisillä pelikentillä. Juhlinta jatkuu niin kauan, kunnes hävinneet poistuvat järveltä. Tämä Kiimajärvi on noin 4 kilometriä pitkä, 150 hehtaarin suuruinen. Tähän mennessä tänne mahtunut vain yksi pari, eli aja muut muualle, vaikka ravintoa riittäisi useammallekin parille. Tämä on ollut niiden lisääntymis yksi este, iso reviiri. Hävinneet hakeutuvat huonoille lammille ja jopa kuoppiin, jossa pesiminen epäonnistuu helpommin. Viime vuosina kuitenkin järveen tullut toinenkin pesivä pari. Tässä outo tilanne. Ovat olleet talvehtimisalueella hyvässä sovussa. Nyt tuli riitaa reviristä. Tarttuu joskus ihmisiinkin. Selvästi näkee, ettei haluta tapella enää, vaan kun hävinneet sen hyväksyisivät. Vihdoin uros lähettää kilpailijat pois. Ja voitonjuhlat jatkuu. Tämä on meidän reviiri. Kolmenkymmenen kuvausvuoden aikana kuvannut joutsenta paljon. Enempi kuin mitään muuta lintulajia. Sen tavat ja käytös kiinnostaa eri vuoden aikoina. Islannissa kuvasin niitä laitumella, lampaiden kanssa. Söivät ruohoa kuin lampaat. Sama toistuu lähiaikoina myös Suomessa. Joutsen kesyntynyt 25 vuodessa paljon. Alkuaikoina kuvaus paljon haastavampi. Joutsenelta oppinut paljon itsenhoito ja kunnossapito niille tärkeää. Ei varaa sairastua. Ainakaan huolimattomuuttaan. Hoitavat monta tuntia päivässä itseään. Ötökät pois ja lämmön tähden höyhenet ojennukseen. Kettu menossa joutsenia tapaamaan. Kuvan kotini parvekkeelta. Matkaa noin 400 metriä. Minulla huipputehokas zoomi, eli 108, sen kerroin, eli optinen zoomi. Kuvan luontoa häiritsemättä, eivät tiedä minusta mitään. Elävät oma elämänsä rauhassa. Tiemelu häiritsee usein. Ei juuri nyt. Joutsenet tulee. Huomaavat heti ketun, vaan eivät pelkää, vaikka kettu lähestyy. Ilmeisesti niille jo tuttu tuttavuus. Arakat ja varikset seuraavat usein kettua, sillä se jättää usein hiiriä, joita se ei jaksa syödä, mutta saalistaa kyllä.
Joutsenet tietävät turvapaikkansa. Veteen kettu ei tule. Kokeilen kamerani toista kertoja päälle. Ei hyvä. Se syö valovoimaa. Kuva epäterävä. Kettu miettii, joutsen liian iso saalis. Ja voisi purra, jos hyökkäisi. Näin sulamisaikaan usein variksia paljon. Ovat aikansa ja vaihtavat paikkaa. Kuitenkin ketulla ja variksilla syytä päivystää rantaa. Usein muuttomatkalla uupuneet sorsat kuolee. Siinä ruokaa päivystäjille. Olin tekemässä lyhyttä tiivistä ohjelmaa kaulushaikarasta. Se rönsyilee vähän sivulle. Eikä näitä kohtauksia voi hetkessä näyttää. Luonnossa on oma rytminsä. Eivät tällaiset joutsen kettuotokset ole jokapäiväisiä, vaikka paljon näen ja kuvaan. Kaulus saanut pienen hauen, joka sätkii vimmatusti. Joutsenen ruoka näin talvella järven pohjassa, kasvien juuria, pitkä kaula välttämätön. Olen kuvannut paljon otoksia, jossa kaksi tai useampi laji samassa kuvassa. Voi verrata kokoa ja lajien määrittäymisessä. Hyvä vertailukohta. Taas joutsen suki höyheniä. Niiden täytyy olla vesitiivitä. Samalla pitää pakkaset loitolla. Jopa Lapissa, Jerisjärvellä, talvehtii usein muutama joutsen. Talvella välillä 30 asteen pakkaset. Kuitenkin siinä on virtapaikka, jossa ruokaa. Kuvasin aluksi kyhmyjoutsenia Rauman merialueella. Se oli paljon kesympi, vähän isompi, jolla omat tavat tulivat tutuksi. Tämä mikrohuoni joutsenen edessä on osmankäämi. Raumalla sanottiin äijän kulla. Ihan lähellä orot kuvaus vuoroas kaksi kaulusta. Ilmeisesti pariskunt koni yhdessä. Jos mä olisin niin kuin muukki, olisi tässä musiikki taustalla, jota mä en ymmärrä vähänkään. Jos on hiljasta, niin on hiljasta. Jos lint laula, antaa se ääne, siellä on. Taita kerronta kääntyä raumakielellä. Ko ole sieltä kotosi. Olisi paljon helpompaa pauhat rauman kielellä. Taita tämä joutsen hoitaa tappelus tullei kolhui, kun niin paljon suki. Taustalta tapahtui koko ajan ja nää pauha, mitä sattui muistamaan. Lintukirjoista koeti luntat kaulushaikarasta. Kaikissa sama jut, harvinainen. Harvemmin näht, vaan ääne on kuultu. Nyt ei kuulla, kun se ei vielä huutella. Ensi viikolla kyllä, mutta silloin on jo piilos ruovikos. On mulla kuitenkin semmoistakin kuvausta, missä se näkyy se huutelu. Tässä on paljon enemmän toiminta, vaan ei lähikuva mahdu. Ja laajemmas kuvassa niitä ei erot. Tais saa sammako tai jonkun pienen välipalaa. Joutsen tarvittaessa venyttää vielä pitkää kaulaa pidemmäksi, jos on jotain kilpailijoita tulossa. Thank you.
laulujoutsen laulaa tai huutaa siipien säästyksellä. Uusille tulijoille tämä järvi on varattu. Meille lähes aina se tehoaa ilman tappelua. Lopuksi hyvän päivän toivotus jatkua jossain muualla. Aamulla varhain, heti kurkien tultua, ne tekee tämän lisääntymisessä tarvittavat rituaalit. Myös kurkia olen kuvannut paljon. Kuin varkain kaulus on saanut hauen, aika ison, joka ei halunnut kauluksen maahan, mutta sinne se oli puitava. Kaulassa vielä potkien, ehkä vielä maassakin. Siinä oli tämän päivän aamiainen. Uljas olo kilon hauki vatsassa. Tässä kaulusta lähestyy jotain ilmasta. Nyt se näyttää kauluksensa. Samalla suurentaa olemustaan. Kun se kävelee, näkyy sen jalat ja pitkät varpaat. En tiedä, mitä kaulus näkee tai poseeraako se, kun kuvataan. Tämä on sen perus havainnointiasento. Näkee kauas ja joka suuntaan. Jos tuulisi, se heiluisi kuin ruovikkokin. Ilmeisesti kaksi sen kaveria ovat naaraita. Ja hän on isäntä komeana arvonsa tuntien. Nyt kaulus saa suuren sätkivän hauen. On sillä vahva nokka ja kaula. Hyvin rimpuilun kestää. Siinä hauki on tosissaan, aavistaa kohtalonsa. Ei kilosta paljon puutu. Miten käy syöminen? Nokkelasti ei ole ensimmäinen hauki. On se taitava, pelkällä nokalla kääntelee oikein päin ja nielaisee. Kivasti kaulusta kutittain. Ja nyt rykäisy päällä. Vatsassa on ja pysyy. Vähän on sumuinen ilma. Ei haittaa. Kuittaa kaulus. Meillä tukevasti sänkyssä nukkuvilla ihmetyttää yhdellä jalalla nukkumista. Sukimista. Toinen jalka lämpimästi siiven alla. Ehkä jokin energian kulutusta pienentävä tekijä taustalla. Tämä ei ole pysäytyskuva, vaan kaulus on ruokatunnilla, eli päikkäreillä. Kauempaa ei sitä helposti erota, vaan kaulus kuitenkin näkee ympärilleen. Levossa sen sulat ja höyhenet koholla on lämpempi olla. Koska se ei halua olla näytillä,
se hiipii seuraavaan kohteeseen matalana. Se on sopeutunut erinomaisesti juuri ruovikossa elämiseen. On niin piilotteleva, ettei joka vuosi sitä näe lainkaan, vaan ääni kuuluu lähes juhannukseen asti. Olen kulkenut kameran kanssa 30 vuotta, noin 10 000 päivää. Siinä ajassa tullut monta otosta otettua, kun ne vielä saisi yleisön nähtäville, olisin tyytyväinen. Tähän pitkän otoksesta, sen hiipimisestä, olen tyytyväinen. Seuraan sitä 80 metrin matkan ajan sen sulavasta kulusta kaislikossa. Kauempaa sitä ei näe lainkaan. Eli se on paikalla enempi kuin sitä nähdään. Vain muutaman tulopäivän jälkeen se on näytillä. Sen jälkeen sitä ei välttämättä nähdä enää lainkaan koko kesänä. Sillä kaulan alapäässä hieno kaulus, josta ehkä nimensäkin saanut. Sen venyvä kaula, omaperäinen, hieno. Vielä sen varpaista ovat ne todella pitkiä kuin lumikenkät. Näin evoluution kehitys kulkee parhaiten. Tällaisiin sopeutuvat jatkavat sukua. Aluksi mainitsin nämä kuvaukset tehty huhtikuun alussa. Kiimajärvellä. Vuosi oli 1999. Nyt on 2017 alku, kun leikkaan ja teen kerronnan valmiiksi ohjelmaksi nykyaikaisilla editointilaitteilla. Nautin tekemisestä, kun on hyvä käyttämätöntä kuva-aineista hyllyt täynnä. Paljon yli 1000 tuntia. Ehkä joskus tällainenkin luonto-ohjelma vielä kiinnostaa. Taisi kauluskin mennä jo ruovikkoon, jossa se viihtyy koko kesän. Eikä voi kuvata. Vielä pakkasaamuna tulivat näytille. Esittelivät kaulansa. Koska siitä nimensäkin saaneet. Sieltä saapuu kolmaskin kaveri esittäytymään. Tällainen ohjelman leikkaus sikäli vaikeaa, kun on hyvä aineistoa liikaa ja joutuu poistamaan ihan hyviä otoksia. On ihan selvää, ettei ruudulta jaksa katsella niin pitkään kuin livenä luonnossa. Vielä loppuun huipennus. Kaikki kolme yhdessä kuvassa. Nokka pystyssä. Ehkä olisi vuoden luontokuva paikka. Minulla se kuitenkin on. Kurki halusi vielä kuvaan ja lähikuvaan. Löytää se sieltä jotain pientä syötävää, kun osaa oikein hakea. Sen ruoka on pienikokoista. Kurjen erikoisuus, pitkät jalat, voi kahlata syvässä vedessä. Kurkia olen kuvannut paljon, oman ohjelmankin kurjista, kevästä syksyyn Kiimajärvellä. Myös paljon hienoja poikaskuvia.
Sen päälailla on punainen tukka, tällä uroksilla vähän isompi kuin naaralla. Kurjet lisääntyneet 30 vuoden aikana mukavasti, samalla vähän kesintyneet. Tämä kaverini vähän epäilee, kuvataanko häntä. Olen kojussa, ilman kojua. Kurkikuvaus ei onnistu, kuin kaukaa. Kun kurki tulee muutolta etelästä ja löytää tutun reviirinsä, se iloitsee tanssimalla muutamana päivänä. En osaa lukea linnun nokasta sen hymyä, mutta tämä on selvä naurua. Iloisuus tarttuu myös minuun ja katsojiin. Arkistostani löytyy erilaisia luontotapahtumia, ainakin 10 000 erilaista otosta. Esittäisin ne, jos olisi katsojia. Jos terveyttä riittää, teen lähivuosina paljon ohjelmia ainutlaatuisista kuvista. Juuri sinulle, joka olet vielä katsomassa. Ja heille, joilla ei mahdollisuus päästä itse luontoon. Luonto Antti.